No niin. Rauhan tervehdys teille. Samoin, samoin. Herra, kiitos siitä, että me saadaan olla täällä todella koolla sun nimessäsi. Herra, mä kiitän siitä, että sä haluat koskettaa meitä kaikkia, Herra, tänään. Ja Herra, me halutaan avautua, Herra, vastaanottaan sille hyvälle, millä sä haluat tänään meitä siunata. Herra, kiitos siitä, että sä haluat, Herra, uudistaa ja muuttaa ja antaa taas jotain sellaista taivaallista, Herra, sieltä meidän matkaamme. Jeesus, kiitos siitä, että Herra, sä tänäänkin parannat ja sä tänäänkin, Herra, annat viisautta. Sä tänäänkin, Herra, annat lohdutusta ja rohkaisua. Herra, kiitos siitä, että me saadaan, Herra, oikein valmistautua odottamaan sua, Herra. Valmistautuun tänä iltana, Herra, kohtaan sua. Herra, kiitos siitä, että sä valmistat meidän sydämemme, Herra. Me halutaan nähdä sinut, Herra, kokea sut ja tuntea sut, Herra. Jeesus, kiitos, että olet täällä henkes kautta. Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin, mä ajattelin, kuulkaas, lukee teille vähän lakia. Nimittäin, mikäs oli kaikkein suurin käsky laissa? Rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi ja vielä kaikesta voimastasi. Ja mä ajattelin, että tämähän oli mitä Jeesus sanoi meille, että on kaikkein tärkein käsky. Ja tähän sisältyy niin kuin oikeastaan ihan kaikki. Koko evankeliumi, koko uskova elämä ja kaikkia. Mä mietin, niin kun mä oon miettinyt tätä jo pitkän aikaa, tätä mitä Jeesus tällä on tarkoittanut ja miten niin kun unohdettu asia ja sillä lailla sivuutettu, että kauhean moni muu asia tulee tärkeämmäksi tässä meidän uskon elämässä monta kertaa. Kun mennä ja kaivautua, että tämä asia on meidän elämässämme kohdallaan, että tämä on se meidän motiivi kaikkeen ja lähtökohta kaikesta. Ja kun me ajatellaan sitä, että Jumala loi ihmisen yhteyteensä sinne paratiisiin, loi sitä varten, että hän saisi olla yhteydessä ihmisen kanssa ja osoittaa rakkautta ihmiselle. Ja sitä kaikkea hyvää, mitä luojalla oli varattuna. Ja sitten tuli synti ja rikkoi tämän yhteyden. Mutta Jumalalla oli suunnitelma siihenkin ja Johannes 3.16 kertoo, että sillä niin oli Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja mä ajattelin, että tuo rakkaus tavallaan, minkä Jumala on osoittanut Jeesuksessa silloin kerran, kun Jeesus meni ja kantoi koko ihmiskunnan synnit. Ja se on nyt meidän kaikkien oman valinnan, että kun Jeesus tulee tai Jumala tulee, Isä tulee ja antaa meille etsikkoajaa. Ja me voidaan vastata tuohon rakkauden lahjaan, että kyllä. Että mä tahdon, Herra, että sä tuut mun vapahtajakseni. Mä tahdon ottaa vastaan sitä rakkautta. Mä tahdon tulla sun rakkauden kohteeksi uudestaan. Ja tää on oikeastaan se kaiken lähtökohta. Me tullaan lähtöruutuun tavallaan tällä rakastamisella sillä hetkellä, kun me päästään tähän tilaan. Ja mietin sitä, kun mä ajattelin tasan 11 kuukautta sitten, niin mulle syntyi tyttären tytär. Ja mä ajattelin, kun hän tuli sinne maailmaan sillä lailla, että me mentiin katsoa häntä ekan kerran. Ja mä ajattelin, että ajatelkaa, totta kai mä olin odottanut häntä, mutta siinä kun hän oli valmiina, yhtäkkiä pullahtanut esiin, niin mä ajattelin, että miten paljon mä rakastin sitä pientä vauvaa. Että kuinka paljon mulla oli rakkautta sitä pientä vauvaa kohtaan. Ja mä ajattelin, että sillä lailla se on, tiedättekö, meidänkin osalla, kun me synnytään tähän Jumalan lapseksi. Me ollaan uudesti synnyttyjä ja meidän ei tarvitse mitään tehdä. Niin me ollaan Jumalan rakkauden kohteena.
Samalla lailla kuin tämä mun pikkuinen ihana tyttärenikin oli. Ja mä ajattelin, että tämä lähtökohta, se, että me ollaan siinä ja ymmärretään se, että Jumala on jo kaiken tehnyt. Että me ollaan vaan otettu vastaan joku Jumalan armoteko. Ja siitä me lähdetään niin kuin eteenpäin. Me lähdetään niin kuin vaeltamaan uskossa. Ja totta kai kun me koetaan tätä rakkautta, kun me koetaan se, että me ollaan Jumalan rakkauden kohteena, niin me halutaan etsiä häntä, hänen kasvojaan. Me halutaan kokea häntä. Me halutaan tietenkin viettää aikaa ja oppia tuntemaan ja kokea Jumalaa. Totta kai me halutaan kaikin voimin oppia tuntemaan hänet, joka meitä rakastaa. Ja tämä kaikki tietenkin on synnyttää yhteyden, josta oikeastaan onkin vain rakkaudesta kysymys. Siis sanoinko mä hassusti vain, vaan joka on niinku rakkauden yksi kaikkein tärkein asia, mihin se rakentuu, on, että meillä on yhteys sen rakkauden kohteen kanssa, eikö niin? Kun me ollaan opittu, ja se tietysti, että me saadaan sellaista yhteyttä, oikeanlaista yhteyttä, niin meillä täytyy olla tietenkin oikea kuva itsestämme, oikea kuva Jumalasta. Mä ajattelin, että täällä ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä 5:3 tulee sitten esiin se, kun me ollaan koettu sitä yhteyttä, kun meillä on se aito yhteys Jumalan kanssa, tulee esiin se hedelmä. Täällä sanotaan näin, että sillä rakkaus Jumalaan on se, että pidämme hänen käskynsä, ja hänen käskynsä eivät ole raskaat. Täällä sanotaan myös niin, että Johanneksen ensimmäisessä kirjassa aikaisemmin näin, että joka pitää hänen sanansa, hänessä on Jumalan rakkaus totisesti täydelliseksi tullut. Siitä me tiedämme, että me hänessä olemme. Eli me tiedämme, kun me vietetään aikaa Jeesuksen kanssa, Jumalan kanssa, niin se synnyttää meissä siis rakkautta. Rakkaus, joka erottaa meitä kaikesta sellaista niin kuin väärästä. Koska Jeesuskin sanoo siellä, että rakkaus maailmaa, niin kaikki se, mikä on maailmassa, niin ei ole Jumalasta. Jos me rakastetaan maailmaa, niin ei isän rakkaus ole meissä. Hän haluaa niin kuin erottaa meitä tästä siitä sen rakkauden kautta ja sillä tavalla me luonnostaan halutaan totella Jumalaa ja tehdä hänen tahtonsa. Se niin kuin on tämmöinen hedelmä. Se on se hedelmä, mikä tulee näkyviin meidän siitä, että meillä on yhteys Jumalaa. Jos ei ole sellaista hedelmää, niin silloin meidän täytyy etsiä vielä sitä yhteyttä enemmän, että me aletaan saamaan tätä hedelmää, mikä Raamattu ilmoittaa, että se on pyhyys ja se, että me totellaan Jumalaa. Mutta sitten täällä puhutaan myös siitä, tästä niin kuin toinen samanveroinen on tämän kanssa se, että me rakastetaan lähimmäistä niin kuin itseämme. Mitä sitten on lähimmäisen rakkaus? Täällä yksi jo. Minkäköhän kohdan mä ottaisin? 1 ja 1. Mä voin oikeastaan tuosta 6:sta jo aloittaa, 6:sta jakeesta, että jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, niin me valhettelemme, emmekä tee totuutta. Mutta jos me valkeudessa vaellamme, niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme. Ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Eli tässä on jotakin sellaista, että mikä myös on meissä, että kun meillä on yhteys Jumalaan, niin meillä on sisäsyntyisesti myös yhteys toisiimme uskoviin. Se ei ole mitään sellaista, että meidän pitää rakentaa sitä, vaan meidän pitää oikeasti vaalia sitä. Se on jotakin sellaista, mitä meidän kaikkien tulisi kokea. Ja mä oon miettinyt tätä aikaa tosi paljon, kun kuuntelee ja lukeekin näitä ihmisten käsityksiä. Ja on surru tosi paljon sitä
yhteyttä ja sitä rakkaudettomuutta, mitä uskovienkin keskellä nykyään on. Musta tuntuu, että me ollaan vähän kuin Korintin. Paavali kirjoittaa korintilaisille, että kuinka siellä oli kauheasti kaikkia puolueita. Kuka oli Apolloksen puolta ja kuka oli Paavalin puolta ja niin poispäin. Niin musta tuntuu, että nykyään meillä on kaiken näköisiä puolueita kanssa, että ketkä on niin vaikka helluntalaisia ja ketkä on nyt sitten jotain uuskarismaattisia ja ketkä on nyt jotain, ei meistä koskaan täydellisiä tule. Tällaisia aatteita ja sitten me niin kuin kauheasti soditaan ja ollaan niin kuin, ajatellaan, että me koetaan vain yhteyttä, jolla on samanlainen mielipide kuin mullakin. Mutta tämä ei ole sitä yhteyttä, mikä tulee niin kuin Jumalan hengestä. Et ihan kun me mennään maailmaankin, niin siellä on kaiken näköisiä yhdistyksiä ja ne vasta yhtä vetää, jotka esimerkiksi kannattaa sama jääkiekkojoukkuetta tai jalkapallojoukkuetta tai on samanlaiset poliittiset päämäärät. Ne kanssa hyvin paljon haluaa rakentaa sitä omaa näköönsä. Joo. Mutta meidän pitäisi olla enemmänkin sellaisia, jotka katsoo sitä, että mitä Jeesus on tehnyt. Joo. Ja keitä me ollaan sen tähden, mitä hän on tehnyt. Ja ketä me muut, ja nähdä toinen toisemme myös sellaisena. Joo. Musta tuntuu, että nyt tuntuu siltä, että vihollinen nauttii tosi paljon siitä, että kun uskovilla on tällaisia puolueita ja sitten me käydään niin kuin sotaa kauheasti toisiamme vastaan ja puhutaan ilkeästi ja sanotaan ilkeästi ja lopun kaiken se on vain jotain sellaista, että täältä tulee, että mä olen parempi, mä tiedän paremmin ja mä olen suurempi ja mun kautta tapahtuu kaikkea enemmän. Et jotenkin nostetaan niinku itseemme ja omia juttujamme niinku muiden yläpuolelle. Mutta mitä rakkaus sanoo? Mä ajattelen ainakin, että mulle on tullut se, että rakkaus huokasee taivaan puoleen ja pyytää, että paljastaa mun motiivit, että aina kun kohtaan ja tulee jotakin sellaista, että onko siellä sitä rakkautta, onko siellä sitä pyrkimystä siihen yhteyteen ja siihen niin kuin Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Siihen, että me voidaan puhua kauniisti toinen toisillemme ja olla ystävällisiä ja haluta niin kuin rakentaa sitä Kristusruumista. Täällä sanotaan vielä 1 Kor 8:2-3. Oli suurin piirtein kai jotenkin sillä just siitä, kun, että tieto paisuttaa, mutta rakkaus rakentaa. Ja jos joku luulee jotakin tietävänsä, ei hän vielä tiedä niin kuin tietää tulisi. Mutta joka rakastaa Jumalaa, sen Jumala tuntee. Niin mä ajattelin, että tämäkin kertoo totta kai siitä, että jos meillä on vain pelkkää tietoa, pelkkää pääntietoa ilman sitä yhteyttä, niin eihän se mitään muuta kuin se just saa meidät tuntemaan sillä tavalla, että ollaan parempia. Oli se sitten vaikka kuinka karismaattista tietoa ja vaikka kuinka sellaista, että mitä me ollaan luettu muiden kirjoista ja uskottu, että ja toivotaan kauheasti, että se olisi näin, koska tämä kuulostaa kaikkein hienommalta. Ja tai ihan samalla lailla, jos me oltaisiin käyty kaiken maailman raamattukoulut ja tietysti kaikki mitä ikinä vaan on kirjoitettu, vaikka me kaikki ne osattaisiin, mutta kun meillä ei olisi yhteyttä siihen, joka ne avaa, joka haluaa muuttaa tätä meidän sydäntämme, niin ei siitä ole mitään hyötyä. Mutta kuitenkin niin Jumala näkee, niin kuin tässäkin kohdassa mulle tuli, että Jumala kuitenkin näkee sen meidän pyrkimyksemme. Hän näkee sen kaiken, että mikä meidän tarkoitus on, että onko kaikki se, mitä mä teen, niin muutenkin, että mä, joka rakastaa Jumalaa, niin sen Jumala tuntee. Eli se on semmoinen motiivi, jonka Jumala tuntee ja jota Jumala siunaa. On niin paljon sellaista, että mielellään uskovatkin puhuu pahaa ja jatkaa kaikkia semmoisia ilkeitä juorujakin toinen toisistaan, että meidän pitäisi oikeasti potkaista itseämme, jos me kuullaan jotakin sellaisia, että lähdepäs nyt pois tuosta. Koska rakkaus, kun mä kirjoitin tänne, että mikä on niin kuin lähimmäisen rakkautta. Jeesushan sanoi, että tehkää lähimmäisellenne se, mitä haluatte itsellenne tekevä. Että se on hyvä lähtökohta. Mutta niin kuin mä
ajattelin, että kun meidän täytyisi aina tietää se lähimmäisen tarve, kun me aina ajatellaan siitä omasta lähtökohdasta ja ajatellaan, että tämä on nyt niin kuin kauhean hyvä juttu näin. Ja me mielellään sitten mennään tyrkyttämään sitä toisellekin sellaista tekoa. Mutta että meidän pitäisi tietää se toinenkin ihminen, että mikä häntä auttaa, niin kuin mennä sinne sen toisen ihmisen rinnalle ja rakastaa häntä sillä tavalla, kulkea sitä matkaa hänen kanssaan. Mutta joka tapauksessa niin kuin rakkaus, lähimmäisen rakkaus, mikä tulee Jumalalta, niin se on hyvän tahtoisuutta. Siis se tahtoo hyvää aina toiselle. Mun mielestä nämä on hyviä asioita miettiä, kun me ollaan täällä toinen toistemme kanssa, siis veljen ja siskojenkin kesken. Onko mulla hyvän tahtoisuutta toisia kohtaan? Onko kiintymystä? Hyväksynkö mä veljet ja sisaret kaikki? Siis ihmisinä. Onko mä heidän puolellaan? Suvaitsenko minä? Kohtelenko mä kauniisti, hellästi ja hyväksyvästi? Osoitanko mä rakkauden merkkejä? Mä ajattelin, että näistä tulee kaikista yksi toinenkin kauhean tärkeä sana mieleen, mitä kaikkea nämä on, tämä rakkaus. Se on niin kuin myös tulee sana armo mieleen, eikö niin? Että me ollaan armollisia, kun me halutaan osoittaa rakkautta. Ja kun me ymmärretään niin kuin se, että kun mä haluan rakentaa veljen ja sisartenkin kanssa sitä kaikkea hyvää yhteyttä tai vaalia, niin sitä kauttahan vaan oikeastaan niin kun taas palataan siihen samaan juttuun, että kun Raamattu monessa kohtaa puhuu sitä, että jos ei mulla olisi rakkautta, niin mä en olisi yhtään mitään. Korinton seurakunnassakin sielläkin toimi armolahjat ja siltikin Paavali joutui kertoa sitä, että niillä ei ole mitään merkitystä, jos ei ole rakkautta. Kaikkein ihanin eikö olisi seurakunta sellainen, kun me tullaan tänne. Meillä monella ihmisellä voi olla kaiken näköisiä asioita, kaiken näköisiä taakkoja ja murheita. Kun me voitaisiin tulla tänne ja luottaa siihen, että täällä on joukko ihmisiä, jotka haluaa auttaa ja tukea, jotka haluaa nostaa ja rohkaista, jotka joilla on sydämessä vaan pelkkää hyvän tahtoisuutta ja kiintymystä. Joo, sitä, että me päästään eteenpäin tällä uskon tiellä. Niin tämä paikka olisi, tai seurakunnat olisi varmasti ihan täynnä ja niitä täyttyisi koko aika enemmän ja enemmän. Tämä on niin kuin sellainen asia kuitenkin, mikä on kaikkein tärkein. Ja tämä on niin kuin se Kristuksen mielen mukaisuutta. Ja tämä on oikein semmoinen, mitä mä haluan rukoilla oikein joululahjaksi meille kaikille. Lisää Alleluja. Sitä Jumalan rakkautta ja yhteyttä toinen toisiamme kohtaan. Kiitos. Amen. Kiitos. Amen. Joo, mä haluan puhua siitä, että kuinka meidän tulee kiinnittää sydämemme Jeesukseen. Me eletään sellaista aikaa, mikä on todella haastavaa uskoville. Sellaista ajan kautta, missä tavallaan uskovan sydämen tilasta ja uskovan huomiosta taistellaan koko aika hyvin voimakkaasti. On eri tekijät taistelee ja olen huomannut sen, että ne uskovat, jotka kiinnittää sydämensä Jeesukseen, kiinnittää sydämensä Kristuksen sanaan, he kasvavat, he menestyvät, he pääsevät eteenpäin.
mutta ne, jotka eivät ole oppineet kiinnittämään sydäntään, niin he eivät pääse kasvamaan uskossa, vaan tavallaan se elämä on koko ajan semmoista horjuvaa ja epävarmaa ja levotonta. Jos haluat päästä eroon levottomuudesta, löytää semmoinen tasapaino omassa elämässäsi, niin kuuntele tarkasti. Mä uskon, että Jumalan henki haluaa puhua suoraan sun sydämeesi tänään jotakin tällaista. Ja ensin mä haluan tuoda muutamia ajatuksia kolmesta eri kuninkaasta, joilla ensimmäinen on Rehabeam, sitten on Joosafat ja sitten Hiskia. Ja nämä kuninkaat nimenomaan, heidän elämässään tulee selkeästi näkyviin se, kuinka he kiinnitti sydämensä Jumala. Sen takia meille on annettu nämä vanhan testamentin esimerkit, jotta me otettaisiin niistä mallia, jotta me emme tekisi samoja virheitä, mitä nämä ihmiset on tehnyt elämänsä aikana. Ja heidän elämästään tulee selkeästi näkyviin se, mitä siitä seurasi, jos he kiinnittivät sydämensä Jeesukseen tai jos he eivät tehneet niin. Ja toinen ajokirja luvussa 12, niin me löydetään Salomon poika Rehabeam. Ja Rehabeam oli sellainen, joka ei ollut kiinnittänyt sydäntään Israelin Jumalaan. Ja täällä sanotaan, että hän teki sitä, mikä on pahaa, sillä hän ei kiinnittänyt sydäntänsä etsimään Herraa. Eli mekin voidaan etsiä Herraa välillä, sitten taas me voidaan etsiä jotain muuta. Mutta se, että jos me kiinnitämme sydämemme etsimään Herraa, se tarkoittaa sitä, että silloin Jeesuksesta on tullut meille kaikkein tärkein. Ja mä uskon, että me ollaan synnytty, ystävät, tänne vain ja ainoastaan sitä varten, että me löydetään elämämme aikana elävä yhteys Jeesukseen ja sitten autetaan omalla elämällämme ja oman elämämme esimerkin kautta myös muitakin löytämään Jeesus. Mä uskon, että tämä on meidän elämämme tarkoitus. Monet etsii elämän tarkoitusta, ne lähtee mietiskelemään, ne lähtee meditoimaan ja maksaa kovia suuria hintoja erilaisille opettajille, jotka sitten johtaa ja pyrkii ohjaamaan tietä ja näyttämään tietä ihmisille, mutta se on ainoa tie Jeesuksen kautta ikuiseen elämään. Amen. Ja sen takia tämä ajatus tästä Rehabeamista, hän oli elänyt nuorten miesten kanssa. Täällä kerrotaan siitä, että hän ei ollut viihtynyt sellaisten miesten kanssa, jotka rakasti, jotka olivat kiinnittäneet sydämensä Jumalan sanan etsimiseen. Vaan hän oli viettänyt aikaa nuorten miesten kanssa ja näissä esimerkkeissä, mitä mä tuon tänään esille, tulee ihan selkeästi esille se, että jokaisen meidän elämäämme tulee meidän, sanotaan elämämme tärkeimpiä tilanteita, joissa punnitaan se, ollaanko me kiinnitetty sydämemme Jeesukseen vai ei. Mä uskon, että jokaisen meidän elämään tulee niitä meidän elämämme kaikkein tärkeimpiä hetkiä, missä tämä punnitaan. Rehabeam nimenomaan, kun hän oli perimässä tätä 12 Israelin suukuntaa isältään Salomolta, niin hän joutui heti siinä valtakautensa alussa tilanteeseen, jossa hän joutuu tekemään valintoja. Ja se päätös, minkä hän tekee, oli todella tyhmä päätös. Hän sai sen ratkaisun kysymällä samanikäisiltä henkilöiltä, jotka olivat kasvaneet hänen kanssaan. Ja se osoitti sen, että Rehabeam ei ollut koskaan oppinut kunnioittamaan sellaisia henkilöitä, jotka tunsi Jumalan sanaa. Ja koska hän ei kunnioittanut, niin hän ei myöskään saanut viisautta. Ja se johti taas sitten siihen, että hän teki vääriä valintoja ja hän ei myöskään kunnioittanut kansaa. Ja hän antoi kansalle todella, voisiko sanoa sellaisen vastauksen, että hän menetti 10 Israelin suukuntaa. Yhdellä hetkellä yksi väärä valinta ja se johti siihen, että Juuda ja Israelin 10 suukuntaa erotettiin toisistaan. Ja he eivät vieläkään palanneet takaisin yhteen. Ja sen takia me nähdään, ajatelkaa, yksi ihminen ja hänen typerä valintansa johti tähän.
Ja sen takia mä oon ajatellut sitä, että meidän elämässämme tulee niin nopeasti semmoisia tilanteita, joissa me joudutaan tekemään valintoja ja päätöksiä. Ja jos me ei olla ennakoitu, valmistauduttu, eletty lähellä Herraa, niin hän ei anna meille sitä viisautta sillä hetkellä. Ja me ei osata tehdä oikeita valintoja silloin, kun niitä tarvitsisi tehdä, viisaita valintoja. Ja me nähdään tässä näin, että Rehabeam oli juuri tällainen. Ja tämä ajatus, hebrean kielen sana leep, sydän, se tarkoittaa sitä sisäistä ihmistä, sielua, uutta sielua, joka on luotu sinuun. Ja tämä uusi sydän, joka on sinuun luotu, niin se vain voi kiinnittää katseensa Jeesukseen. Jos meissä on myöskin tämä vanha sisäinen ihminen, tämä vanha sielu, vanha ajatusmalli, ja se pyrkii kiinnittämään koko aika huomiota tähän maailmaan, ja se ei pysty ommentamaan Jumalan maailmasta viisautta, vaan me tarvitaan tämä uusi lihasydän, niin kuin Hesekiel kertoo meille, että meillä oikeasti on kaksi sydäntä. Ja kerran kun Jumala mulle tämän ajatuksen ja tämän konseptin opetti, mä tajusin sen, että mä voin ruokkia vanhaa sydäntäni tai uutta. Joka päivä mä teen valintoja, kumpaa mä ruokin enemmän, niin se hallitsee. Ja minä annan heille yhden sydämen ja uuden hengen minä annan teidän sisimpäänne ja minä poistan kivisydämen heidän ruumiistansa ja annan heille lihasydämen. Niin että he vaeltavat minun käskyjeni mukaan ja noudattavat minun oikeuksiani ja pitävät ne ja he ovat minun kansani ja minä olen heidän jumalansa. Eli ne ihmiset ja ne uskovat, jotka oikeasti pyrkii noudattamaan Jumalan oikeuksia ja pitämään ne on hänen kansansa. Ja sen takia Jumala haluaa, että me kiinnitämme sydämemme etsimään häntä, jos me teemme näin ja me opettelemme pitämään huomioomme Kristuksessa, silloin me automaattisesti alamme noudattamaan Jumalan lakia ja nimenomaan puhuu nyt rakkauden laista, siitä mistä Teija alustuksessa puhui. Ja silloin meidän sydämemme on jakautumaton. Jumala haluaa, että meidän sydämemme olisi jakautumaton. Mutta hyvin helposti meillä voi olla rakkaus moniin eri asioihin. Ja jos meidän rakkautemme on ikään kuin pirstaloitunut tässä maailmassa, niin se johtaa siihen, että me ollaan koko ajan levottomia, me ei löydetä sitä tasapainoa ja rauhaa elämässämme. Ja tästä on oikeasti kysymys tässä. Rehabeam oli sellainen, että täällä hän joutui elämässään tosi tiukkaan tilanteeseen, toinen ajakirja 12, mä menen vielä siihen takaisin. Nimittäin täällä kerrotaan näin, että kun hän oli menettänyt nämä 10 suukuntaa, niin siitä seurasi... Täällä kerrotaan, että hän sitten alkoi toimimaan sen jälkeen myös viisaasti. Hän ei tehnyt pelkästään tyhmiä ratkaisuja, mutta nyt me nähdään tässä yksi erittäin tärkeä periaate, ja kuuntelepa tarkkaan. Kun Rehabeamin kuninkuus oli vahvistunut ja hän oli voimistunut, niin hylkäsi hän Herran lain, hän ja koko Israel hänen kanssaan. Tässä me nähdään se, että kun meistä tulee vahvoja, kun meistä tulee rikkaita, kun meistä tulee omavoimaisia viisaita, niin me ollaan heti vaaratilanteessa. Ja aina kun meillä menee inhimillisesti huonosti, Jumala sallii meidän elämäämme vaikeuksia, vastoinkäymisiä, ongelmia, niin me ollaan hengellisessä mielessä kaikkein, voisiko sanoa, lähimpänä Jumalaa ja meidän hengen korvat on kaikkein herkimpiä sillä hetkellä, koska me ollaan murtuneessa tilassa. Ja silloin kun on tilanne, että me ollaan omavoimaisia ja täynnä onnistumista ja viisautta ja menestystä, niin tulee näitä tilanteita, joihin Rehabeam joutui. Huomaatteko, mitä siitä seurasi? Mutta kuningas Rehabeamin 5. hallitusvuotena hyökkäsi Siisak Egyptin kuningas Jerusalemin kimppuun, sillä he olivat tulleet uskottomiksi Herraa kohtaan. Minä uskon ja väitän, ystävät, että Jumala toimii samalla periaatteella edelleenkin. Jos hän näkee, että me emme kiinnitä sydäntämme Jeesukseen, niin hän sallii meidän elämäämme vaikeuksia, jotta hän saa ravisteltua meidät hereille.
Ja sen takia nämä esimerkit on äärettömän tärkeitä. Herra lähetti profeetta Semajan Rehabeamin luo ja sanoo, että Semaja tulee. Profeettoja tarvitaan silloin tuomaan sanomaa meille, kun meidän korvat on kiinni, eikä me enää kuulla itse Jumalan ääntä. Ja Herra lähetti tämän Semaja ja Semaja sanoi Rehabeamille näin. Näin sanoo Herra. Te olette hylänneet minut, sen tähden olen minäkin hylännyt teidät Siisakin käsiin. Ja tästä seurasi se, että Egyptin kuningas hyökkäsi Jerusalemin kimppuun, otti Herran temppelin aarteet ja kuninkaan linnan aarteet otti kaikki tyynni. Miettikää, Salomo oli upporikas. Hän oli täyttänyt temppelin ja Jerusalemin kullalla ja jalokivillä. Hän oli monimiljardööri ja sitten tulee Egyptin kuningas ja tyhjentää kaikki. Ja tämä Rehabeam jää sinne tyhjän temppelin kanssa ja varmaan lyö päätänä seinään, kuulkaa moneen kerran ja ajattelee, että kylläpä mä olin tosi tyhmä. Ainakin minä olisin tehnyt tämmöisessä tilanteessa näin. Mutta me nähdään, että Rehabeam nöyrtyi vain ja ainoastaan vähäksi aikaa. Ja sen jälkeen hän ei osoittanut elämässään mitään sellaista täydellistä nöyrtymistä. Täällä sanotaan näin, sen tähden, että Rehabeam nöyrtyi, kääntyi Herran viha hänestä pois, niin ettei tullut täydellistä tuhoa. Huomaatteko? Edelleen mä väitän näin, että meissä on vanha ihminen eli liha ja meissä on myös uusi ihminen. Jos me uskovinakin käännymme syntiä kohden, niin me käännymme samalla Herran vihaa kohden. Jos me uskovina käännymme ja kiinnitämme sydämemme Jeesukseen, niin me käännymme hänen armoansa kohden ja hänen siunauksensa täyttää meidän elämäämme. Mä uskon, että me voimme edelleen tänä päivänä valita. Ja mä oon nähnyt murheekseni, että monet uskovat luulee tänä päivänä, että tekee uskovan mitä hyvänsä, kun hänen sydämessään vaan asuu Jeesus, niin hän on aina Jumalan siunauksen kohde. Tämä on itse petosta ja monet joutuu vielä pettymään tämän asian tähden. Rehabeam joutui kohtaamaan sen, että koko hänen temppelinsä tyhjennettiin. Sielun vihollinen on koko aika valmiina tyhjentämään meidän sydämemme temppelin niistä aarteista, mitä Jumala on meille antanut. Aivan sen tähden on tuhlaaja poika kertomus olemassa. Ja Jeesus sanoi sen uskovia varten. Ja kaikki vain sen tähden, että Rehabeam ei kiinnittänyt sydäntänsä etsimään Herraa. Toinen esimerkki löytyy toisesta ajakirjasta luvusta 20. Ja tässä puhutaan nimenomaan kuningas Joosafatista. Joosafat kiinnitti kyllä sydämensä Herran etsimiseen, mutta hänellä oli yksi ongelma. Hän teki liittoja jumalattomien ihmisten kanssa. Ja näiden jumalattomien epäpyhien liittojen tähden hän ei menestynyt. Ja tässä tuli se ongelma hänen elämässään. Ja me nähdään, että kun Joosafat aloitti hallituskautensa, niin hän teki viisaita ratkaisuja. Hän alkoi heti vahvistamaan kuninkuuttaan. Myös sinä olet kuninkaallisen suvun jäsen. Uskotko tämän? Raamattu kertoo meille tämän. Ja Raamattu olettaa ja antaa meille ohjeita, että meidänkin tulisi vahvistaa kuninkuuttamme. Vahvistaa sitä, nimittäin vihollinen hyökkää säännöllisin ajoin uskovien kimppuun. Sen takia Efesolaiskirja kertoo, kehottaa meitä pukemaan päällemme Jumalan koko sota-asun, että me voisimme pahana päivänä tehdä vastarintaa. Ja tästä on oikeastaan kysymys täälläkin Joosafatin elämässä. Täällä kerrotaan näin, että Herra oli Joosafatin kanssa, sillä hän vaelsi isänsä Daavidin aikaisempia teitä, eikä etsinyt vaaleja. Ja täällä kerrotaan, että hän alkoi vahvistamaan kuninkuuttaan ja hänen rohkeutensa kasvoi Herran teillä. Eikö nämä ole niin kuin hyviä ja rohkaisevia opetuksia meille, jos me etsimme Herraa, jos me kiinnitämme sydämemme häneen, niin meidänkin rohkeutemme kasvaa Herran tiellä.
Eikö tämä aikakausi ole semmoista, mikä niin kuin hallitsee ihmisiä pelolla? Mä olen näin uskoviakin koko aika. Monet uskovat tuo sitä pelkoa esiin sillä, kun katsoo näitä ja viettää liikaa aikaa median kanssa ja näkee sitä, että millä tavalla nämä tilanteet kehittyy täällä Euroopassa. Ilmestyskirja kertoo meille, ja myöskin Jeesus profetoi, että tulee aikakausi, jossa ihmiset menehtyvät odottaessaan sitä, mikä maanpiiriä kohtaa, menehtyvät pelkoon. Niin. Ja tämä on juuri se ajatus, että Jumala haluaa vahvistaa meitä sanallaan, että me ei olla samanlaisia, jotka niin kuin elää pelosta käsin, vaan ollaan rohkeita kanssa. Mm. Raamattu sanoo sananlaskujen kirjasta, vanhurskaat ovat rohkeita kuin leijona. Amen. Jos sinä kiinnität sydämesi Jeesukseen, sä oot rohkea kuin leijona. Niin. Onko hyvä uutinen vai huono? Edellä hieno, joo. Ja sen tähden Joosafat alkoi vahvistamaan kuninkuuttaan ja hän lähetti leviläisiä ja pappeja kiertämään ympäri Juudaa ja opettamaan kansalle Jumalan sanaa. Ja myöskin hän tiesi, että kun kansa vahvistuu Jumalan sanan kautta, niin täällä sanoo luku 17 ja 10. Ja Herran kauhu valtasi kaikki Juudaa ympäröivien maiden valtakunnat niin, etteivät ne sotineet Joosafatia vastaan. Nyt huomaatteko jälleen kerran, Joosafat on kuningas, joka vahvistuu vahvistumistaan. Ja mitä sitä seuraa, kun hän on kaikkein vahvimmillaan? Toinen aikakirja 18 ja 1. Niin Joosafatille tuli paljon rikkautta ja kunniaa, ja hän lankoutui Ahabin kanssa. Ahab oli täydellinen saatananpalvoja. Mitä ihmeen järkeä oli ottaa Ahabin tytär vaimoksi. Ja tämän seurauksena Ahab yllyttää häntä lähtemään sitten sotaa aramilaisia vastaan. Ja Joosafat melkein kuolee tämän sotareissun aikana. Eli hän teki epäpyhiä liittoja jumalattomien ihmisten kanssa. Ja tämä on sellainen tekijä, mikä kaataa uskovia tänä päivänä ihan samalla lailla kuin se meinasi kaataa Joosafatin kuninkuuden. Ja erittäin tärkeä asia on oivaltaa myös se, vanhan liiton aikana niin kuin oli kuningas, sellainen oli hänen valtakuntansa. Ja sellaisia oli ne ihmiset, jotka asuivat hänen valtakunnassaan. Millainen kuningas sinä olet, sellainen on sinun perheesi, lähiomaisesi. Tämä on seelattaulu. Haluan, että sä pysähdyt miettimään, koska sinun kuninkuutesi ratkaisee. Sä oot avainhenkilö sun perheessäsi, sun suvussasi. Jos sinä vahvistat kuninkuuttasi, linnoitat koko aika elämääsi, kiinnität sydämesi Jeesukseen, niin sinulla on auktoriteettia, vaikka pitäisit suusi kiinni. Ihan vaan elämällä läällä Jeesusta, niin Jumala vahvistaa sinua koko aika ja sinun perhettäsi. Eli tämä on tarkoitettu, tämä puhe sellaiseksi, että niin kuin arvioit sitä omaa elämääsi koko aika, missä on niitä heikkoja kohtia. Jos vihollinen hyökkää, niin pääseekö se jotakin kautta sisään? Tästä on kysymys. Joosafat nimenomaan vahvisti tilannetta, ja nyt kun me nähdään tämä, että Joosafat oli ollut tässä sodassa, hän melkein kuolee, niin jälleen kerran tulee profeetta paikalle. Jumala lähettää profeetan Joosafatin luo, koska hän ei kuullut Jumalan ääntä epäpyhän liiton tähden. Ja luku 19 kertoo, että Jehu, Hananin poika, näkijä, meni kuningas Joosafattia vastaan ja sanoi hänelle, oliko sinun autettava jumalatonta? Ja rakastatko sinä niitä, jotka vihaavat Herraa? Sen tähden on sinun päälläsi Herran viha. Siis nyt oli kysymys uskovaisesta kuninkaasta Joosafatista, jonka päällä oli Jumalan viha, koska hän oli tehnyt epäpyhän liiton jumalattoman kuninkaan kanssa. Joo. Nyt kuunnelkaa jae 3. Kuitenkin on sinussa löydetty myös hyvää,
sillä sinä olet hävittänyt aserat maasta ja kiinnittänyt sydämesi Jumalan etsimiseen. Tämä auttoi Joosafatia, että koska hän oli kiinnittänyt sydämessä Jumalan etsimiseen, niin siitä huolimatta Jumala auttoi häntä, mutta Jumalan viha oli hänen lihansa yllä, koska hän oli tehnyt epäpyhän liiton. Oletko nähnyt uskovia tänä päivänä, jotka tekee epäpyhiä liittoja maailman kanssa? Ja tämä johtaa siihen, että Jumalan viha lepää tämmöisen kapinallisen asenteen yllä. Joosafat tekee parannuksen elämässään ja hän asettaa tuomareita maahan ja sanoo tuomareille, katsokaa mitä teette, sillä te ette ole tekemässä ihmisten tuomioita, vaan Herran tuomioita ja hän on teidän kanssanne, kun te tuomitsette. Hallitkoon siis teitä Herran pelko. Jae 7. Ja tämä kertoo meille siitä, että hän teki nytten parannusta elämässään ja sitten luku 20 kertoo, mitä tulee. Seuraavaksi, Joosafatin elämän kaikkein vaikein koetus. Nimittäin sen jälkeen tulivat moabilaiset, ammonilaiset ja heidän kanssaan myös muita, paitsi ammonilaisia, sotimaan Joosafatia vastaan. Eli täydellisen ylivoimainen vihollinen hyökkää hänen kimppuunsa. Jos Joosafat ei olisi tehnyt parannusta sitä ennen, hän olisi ollut täysin valmistautumaton. Hän ei olisi voinut mitenkään luottaa Jumalan apuun. Jumalan viha olisi ollut hänen yllään, mutta hän oli tehnyt parannusta. Hän oli kiinnittänyt sydämensä Jeesuksen ja Jumalan etsimiseen, ja jota seurasi se, että Jumalan läsnäolo oli hänen valtakuntansa yllä. Ja nyt kun tämä vihollinen hyökkää, Joosafat pelästyy, kääntyy kysymään Herralta ja kuuluttaa paaston koko Juudeaan. Ja hän menee temppeliin ja vuodattaa sen hätänsä ja sen pelkonsa Jumalansa edessä. Ja Jumala vastaa, nimittäin profetian henki laskeutuu seurakunnan keskelle Jahasiel nimisen miehen päälle, toinen ajokirja 20 ja 14. Ja Herra rohkaisee Joosafatia ja sanoo näin, että näin sanoo Herra, älkää pelätkö, älkääkä arkaako tätä suurta joukkoa, sillä sota ei ole teidän vaan Jumalan. Ajatelkaa, ootko huomannut kuinka turvallista on saada profetallinen sana oikeaan aikaan. Silloin kun sä olet hätääntynyt, silloin kun sä et tiedä mitä sun pitäisi tehdä, vihollinen painaa päälle. Ja tuntuu siltä, että seinät kaatuu päälle joka suunnasta. Sä et tiedä, mitä tekisi, niin joku tuo sulle profetaalisen sanan. Se on todella, todella rohkaisevaa. Ja näin sai Joosafat kokea ja Herra sanoi heille, että hei, silloin ei ole teidän asianne taistella. Astukaa esiin, seisokaa ja katsokaa, kuinka Herra pelastaa teidät. Miten Herra pelasti heidät? Valtava joukko hyökkää, niin Joosafat määrää veisaajat veisaamaan ylistysvirsiä. He vaan alkavat ylistämään Jumalaa ja nämä viholliset kääntyy toisiansa vastaan ja tuhoaa toisensa. Raamattu kertoo meille, että myöskin kun tulee Gogin sota ja vihollinen tulee hyökkäämään Israeliin, niin tämä sama tulee toistumaan. Ne tulee tappamaan toinen toisensa ja Israel tulee sitä kautta pelastumaan vielä. Eli Jumala on toiminut tällä tavalla näin. Silloin kun me kiinnitämme sydämemme etsimään Herraa, niin Herra sotii meidän puolestamme. Herra sotii sinun puolestasi. Sä voit luottaa siihen, jos sinä olet kiinnittänyt sydämesi etsimään Herraa. Mutta jos me emme vietä aikaa Herran kanssa, jos me emme ole kiinnostuneita Herrasta muuta kuin silloin, kun meillä on vaan hätä, niin silloin me emme voi aina luottaa siihen, että Jumalan apu tulee, koska meidän oma lihallinen asenteemme estää hänen apunsa vastaanottamisen. Eli ei ole niin, etteikö Jumala haluaisi auttaa, vaan kysymys on siitä, että me ollaan ruokittu väärää kivisydäntä, eikä Jumala ruoki meidän, eikä anna armoansa meidän kivisydämelle. Hän antaa meidän lihasydämelle sen armon. Ja sen takia, kun me ollaan käännytty hänen puoleensa, vapautettu tämä uusi sisäinen ihminen, hän haluaa mielellään auttaa sinua. Huomaatko, kuinka tärkeää on se, että minkälaisia valintoja me teemme?
Mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Eli Jumala on valmis auttamaan sua joka ikinen hetki. Hän ei pidätä kättänsä. Ongelma on se, että me vaan omalla itsekyydellämme sanomme, että hei, ei. Minä itse pärjään ja minä itse pystyn toimimaan. Ja sen takia tämä ajatus täällä Joosafatin elämässä. Joosafat oli kiinnittänyt sydämensä Herran etsimiseen, mutta hän ei ollut vielä niin voimakas kuningas, että hän olisi voinut yhtenäistää kansan. Ja sen takia sanotaan kansasta näin, mutta uurikukkulat eivät hävinneet, eikä kansa vielä ollut kiinnittänyt sydäntänsä isiensä Jumalaan. Se sana kiinnittää täällä hebreankielellä kuun tarkoittaa olla vakaa, lujittaa, varmistaa, varustaa, tehdä valmiiksi, saada järjestykseen. Siis saada oma sydämensä, mielensä tasapainoon ja järjestykseen. Rauhaan, lepoon, sellaiseen tilaan, että sä ajattelet sydämessäsi, minä olen päättänyt koko loppuelämäni elää sen Jeesukselle ja kukaan ei saa minua horjumaan tässä. Jumala haluaa, että meillä on tämän kaltaista fanaattisuutta. Jos me emme kiinnitä sydäntämme Jeesukseen, niin me kiinnitämme sen sitten johonkin muuhun. Onko joku muu asia niin tärkeä meille kuin Jeesus? Ei voi olla. Tässä on se tila. Ja kuitenkin kansa uurasi erilaisilla kukkuloilla. Ja siellä oli siis Juudassa monta erilaista alttaria. Mietipä nyt hetki. Siellä poltettiin uhria Israelin Jumalalle, mutta siellä poltettiin uhria myös muille jumalille. Meilläkin voi olla jaettu sydän. Mekin voidaan mennä välillä Jeesuksen eteen, Jeesus, mä uuraan nyt tämän ajan sulle, mä palvon nyt sinua tämän ajan, sit mä menen sen jälkeen vaikka lätkämatsiin ja mä uuraan sitten taas sen ajan jollekin vaikka Tepsille tai HPK. Ei se näin? Eli siis se, että mun sydämeni palaa sillä hetkellä TPS:lle ja sitten välillä se palaa Jeesukselle, siinä on jo kaksi alttaria. Sen jälkeen mä tuun kotiin ja sitten mä mietin, viittikään mä lukeen Raamattua, ei mua väsyttää sen verran. Mä mieluummin katon jonkun hyvän leffan. Sen jälkeen mä sytytän tulen kolmannelle alttarille ja mä taas uhraan sille alttarille väkivallan, seksin, kiroilun ja rakkauden tätä maailmaa kohtaan. Siinä on kolmas alttari, mikä sen jälkeen tulee. Meillä on monia erilaisia alttareita. Me emme ole kiinnittäneet sydäntämme Jeesukseen. Ja sen takia mieti, minkälaisia alttareita sun sydämessä se on, mille Jumalalle sinä uhraat aikaasi, rahaasi, voimavarojasi, ylistystäsi. Missä on kaikkein eniten ylistystä Suomessa tänä päivänä? Lätkäpeleissä. Siellä ylistetään. Niin kuin mä ennenkin sanonut, Hämeenlinnassa on jopa sikakatsomo. Mä en ole ikinä ollut siellä eikä halua mennä. Se on sikakatsomo sen takia, koska siellä kiroillaan niin paljon. Ihan sen takia. Niin me ymmärretään ketä, mitä Jumalaa siellä ylistetään ja palvotaan. Eikö näin? Suomalaiset kirosanat vielä on semmosia, että nimenomaan kohdistuu sielunviholliseen. Amerikkalaiset kirosanat on semmosia, että ne kohdistuu Jumalan pilkkaamisen suoraan. Ne on mun mielestä vielä hirveämpiä. Mutta suomalaisten kirosanat kohdistuu nimenomaan sielunviholliseen. Ja tämän tähden Joosafat, koska Joosafatin sydän oli vähän jakautunut, niin hänen kansansa sydän oli myöskin jakautunut. Mutta seuraavaksi mennään kuningasta tarkastelemaan Hiskia. Ja Hiskiasta sanottiin, että ei ollut toista hänen vertaistaan. Hän oli niin täydellä sydämellä antautunut Jumalalle, ettei ollut ketään muuta, joka olisi ollut koko sydämisesti antautunut etsimään Jumalaa kuin Hiskia. Hän oli koko sydäminen. Ja jälleen kerran toinen ajakirja, luku 30, me nähdään täällä Hiskia, kun tulee kuninkaaksi, niin ensimmäisellä tekonaan hän avaa temppelin ovet ja korjaa ne. Nimittäin hänen edeltäjänsä oli sulkenut Herran temppelin ovet. Lopettanut kaiken uhraamisen Jumalalle.
Mutta näinhän uskovakin voi tehdä. Jos me niin paljon rakastetaan maailmaa ja poltetaan uhreja vieraalle Jumalalle, me suljemme Herran temppelin ovet, emmekä enää uhraa Jeesukselle aikaa ja rahaa, ei ylistystä, ei palvontaa. Me tuomme Herran temppelin ja rakennamme jotain muuta temppeliä, jota me rakastetaan enemmän kuin Jeesusta. Huomaatteko, me uskovina toimitaan ihan samalla lailla kuin nuo kuninkaat aikoinaan. Ja sen takia on äärettömän tärkeää pysähtyä välillä miettimään, että mitkä on mun elämäni arvot ja mikä on arvojärjestys mun elämässäni, ketä mä palvelen ja ketä mä rakastan. Ajatelkaa, Hiskia edeltänyt kuningas kokosi Jumalan temppelin kalut ja hakkasi Jumalan temppelin kalut kappaleiksi. Hän sulki Herran temppelin ovet ja teetti itselleen alttareita Jerusalemin joka kolkkaan. Joka kolkkaan. Hänen sydämensä oli täydellisesti pirstoutunut. Hän palvoi eri jumalia. Oli aina yksi jumala tiettyä elämänaluetta varten. Hän palvoi, yksi jumala oli seksiä varten, toinen jumala oli ammattia varten, kolmas jumala oli terveyttä varten, neljäs ties mitä varten. Ja näin voi meilläkin olla. Me uhraamme aikaa, meidän sydän on jakautunut ties mille asioille. Ja me ihmetellään, miksi Jumala ei siunaa, miksi mä en onnistu elämässä, miksi kaikki menee pieleen. Just siksi. Just siksi. Jos me kiinnitämme sydämemme Herran etsimiseen, niin alkaa hommat onnistumaan. Onko tämä liian fanaattinen puhe? Tämä kannattaa pohtia, nimittäin meidän ongelmamme on, me koko ajan kaivaudutaan ongelman ytimeen tässä juuri. Ja Hiskia, kun tuli kuninkaaksi, niin hän korjautti temppelin ovet, avasi ne ja alkoi Herran palvelus uudestaan. Ja sä voit, ystävä, jokainen meistä, jos sä olet harhautunut elämässäsi, jos sun sydämessäsi on monta eri alttaria, jos sä poltat uhria monelle eri jumalalle, niin sä voit tehdä päätöksen tänään, Jeesus on ykkönen. Ja muiden alttarien tuli saa sammua nyt tänä päivänä. Ja nyt me nähdään, että Hiskia korjaa, aloittaa Jumalan palveluksen uudestaan, ja sen jälkeen hän järjestää pääsiäisjuhlan. Ja nyt tulee se tilanne, missä hän lähettää kutsun ympäri Jerusalemia ja jopa Israeliin ja kutsuu ihmisiä, tulkaa viettämään pääsiäistä nyt. Ja hän lähettää lähettäjä ympäri Israelia ja sanoo näin, että älkää olko niin kuin teidän isänne ja veljenne, jotka olivat uskottomat Herralle, isiensä Jumalalle, niin että hän antoi teidät häviön omiksi niin, kuin te näette. Älkää olko niskureita, niin kuin teidän isänne. Ojentakaa kätenne Herralle ja tulkaa ne pyhäkköönsä, jonka hän on pyytänyt ikuisiksi ajoiksi. Ja palvelkaa Herraa teidän Jumalanne, että hänen vihansa hehku kääntyisi teistä pois. Tässä me nähdään tämä. Edelleen jälleen sama juttu. Jos minä käännyn kohti syntiä, Herran vihan hehku kääntyy kohti minua. Jos minä kiinnitän sydämeni Jeesukseen, niin Herran armo kääntyy kohti minua. Mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Te muistatte, viime kerralla puhuin siitä liiton arkin armoistumella olevista kerubeista, joiden kasvot oli kiinnitetty toisiinsa. Jos minä katson, etsin armollista Jumalaa, minä näen myös Jumalan armolliset kasvot. Jumala kutsuu meitä kiinnittämään sydämemme häneen. Amen. Sydämen kiinnittäminen tarkoittaa sitä, että sinun vaelluksesta tulee tasapainosta ja vakaata. Ei sellaista hosumista ja epävakautta, vaan tasapainoisuutta. Nyt kun nämä lähetit kiersi ympäri sieltä Juudaa, niin täällä kerrotaan näin, että heille naurettiin ja heitä pilkattiin. Kansa oli niin paatunut, että ne nauroja pilkkasi näitä lähettejä. Kuitenkin Asterista, Manassesta ja Sebulonista muutamat nöyrtyivät ja tulivat Jerusalemiin. Myöskin Juudassa vaikutti Jumalan käsi ja hän antoi heille yksimielisen sydämen tekemään, mitä kuningas ja päämies olivat Herran sanan mukaan käskeneet. Nyt me nähdään tässä, mikä oli tilanne. He teurastivat pääsiäislampaan, toinen ajokirja 30.15. Toisen kuun 14. päivänä, ja papit ja leeviläiset häpesivät ja pyhittäytyivät ja toivat polttouhreja Herran temppeliin.
Eli nyt tämä on se tilanne, mikä on kaikkein suurin ongelma seurakunnassa tällä hetkellä. Ja mä olen nähnyt tämän lukemalla ristinvoittoa, katsomalla ja kuuntelemalla uskovien elämää. Mä olen nähnyt tämän uudelleen ja uudelleen. Mä tiedän, mikä on nyt tämän ongelman ydin. Ongelman ydin on se, että ihmiset eivät pyhittäydy. He eivät erota elämäänsä Herralle. Heillä ei ole Jumalan pelkoa. He eivät kiinnitä sydäntänsä Jumalaan. Ja tämä on koko ajan ongelma. Ja sen jälkeen yhä uudelleen ja uudelleen mä luen kirjoituksia muun muassa ristinvoitossa siitä, että ei sillä ole niin merkitystä, kuinka me käyttäydytään, kuinka me puhutaan, kuinka me pukeudutaan, missä me vietetään aikaa, kun meidän sydämemme vaan kuuluu Herralle. Tämä on nykyajan trendi, etenkin nuorten joukossa, ja mä olen todella surullinen, että tämä on mennyt tällaiseen tilaan. Ja nyt jos koskaan tarvitaan sitä, että uskovat alkaisi niin kuin näkemään se, että meidän Jumalamme on edelleen pyhä. Hän on ihan oikeasti samanlainen Jumala, kun hän on koko Raamatussa. Hän on pyhä Jumala. Totta kai. Ja sen tähden, jos me lähestymme häntä, myös meidän täytyy olla pyhiä, erottautuneita häntä varten. Niin. Ei voi olla niin, että ensin mä katson väkivaltaleffan, niin kuin yksi kaveri kirjoitti siellä ristinvoitossa ja kertoi, että joku nuorisopastori oli kertonut nuorten leirille, että kun hän katsoo kauhuleffoja, niin hän kokee Jumalan läsnäoloa. Hän kuuntelee heavy musiikkia, niin Jumalan läsnäolo laskeutuu tähän näin. Sitten opettaa sitä, kyllä uskova voi mennä uskomattoman kanssa naimisiin. Siitä voi joskus tulla vähän ongelmia, mutta kaiken näköistä roskaa tänä päivänä opetetaan. Ihmiset on aivan menettänyt totuuden. Meillä on pyhä Jumala. Ja Jumala haluaa, että me näemme sen ja että mekin erottaudumme. Kuulkaa nyt tämä jae 17 on ihan älyttömän tärkeä. Sillä seurakunnassa oli monta... jotka eivät olleet pyhittäytyneet, niin leiviläiset huolehtivat pääsiäislammasten teurastamisesta kaikille, jotka eivät olleet puhtaita, ja niiden pyhittämisestä Herralle. Ja nyt tämä on tärkeä pointti. Nimittäin, jokainen, joka vei pääsiäislampaan sinne Salomon temppeliin, sinne uhrialttarin luo, hänen piti itse teurastaa, viiltää tämä uhrin kurkku auki. Jokaisen, joka vei uhrin, piti itse teurastaa. Nyt kun me vietämme pääsiäistä, kun me lähestymme Jeesusta, kun meidän elämässämme on syntiä, me tunnustamme syntimme, niin meidän tulee itse nähdä, että Jeesus kuoli minun syntieni tähden. Hän kärsi minun syntieni tähden, niin kuin tämä eläin kärsi siinä ja pelkäsi kauheasti, kun tämä uhraaja uhrasi sen, niin minun tulee nähdä, että minun tähteni Jeesus kuoli. Minä aiheutin hänelle nämä kärsimykset. Hän kuoli minun tähteni ja nyt kun minä... teurastan tämän lampaan, niin minä kuolen itselleni, kun minä katson Jeesuksen uhria, niin minun tulee nähdä, että minä suostun myös kuolemaan, kun Jeesuskin kuoli itselleni. Onko tämä ymmärrettävää? Eli tämä on niin kuin äärettömän tärkeä asia oivaltaa. Nämä ihmiset, jotka toivat pääsiäislampaan, he eivät olleet pyhittäytyneet, he eivät saaneet itse uhrata sitä uhria. Huomaatko? Kun me tulemme ehtoolliselle, niin Raamattu varoittaa meitä siitä, että miten me suhtaudumme tähän ehtoolliseen. 1.11 kertoo täällä näin, että joka kelvottomasti syö tätä leipää tai juo Herran maljan, hän on oleva vikapää Herran ruumiiseen ja vereen. Koetelkoon siis ihminen itseänsä. Nämä ihmiset, jotka toi tämän uhrin, he tiesivät, minä en ole pyhittäytynyt, minä en ole kelvollinen uhraamaan tätä lammasta. Aivan samalla lailla, kun me lähestytään Jeesusta. Jos mä elän synnissä, mulla ei ole aikomustakaan tehdä parannusta, minä en ole kelvollinen turvaamaan Jeesuksen vereen. Mä en ole kelvollinen. Mulla ei ole oikeutta turvata Jeesuksen vereen, koska mä en halua kuolla. Mä en suostu kuolemaan itselleni. Mä tuun vaan turvaamaan Jeesuksen vereen ja sitten lähden niin kuin katolilaisen papin siellä, kun he tunnustavat siellä syntejänsä. Tulen diskosta, tunnustan syntini, olin vähän haureutta harjoittamassa ja lähden taas harjoittamaan haureutta, mutta sain synnin päästön välillä. Tää on petosta. Se on. Näettekö, ystävät, tämän yhteneväisyyden? Joo, selvä.
Ei näillä ole oikeutta itsellä uhrata. He tarvii jonkun toisen uhraamaan heidän puolestaan. Aivan samalla lailla, jos joku tulee tänne ja sanoo, että hei, mä oon elänyt synnissä tässä näin. Niin kun monta kertaa tulee mun eteen ja sanoo, että mä kysyn, että onko sulla elämässä jotain syntejä? No on toi tupakka. Haluatko sä päästä sitä eroon? No voi herra sen ottaa pois, jos haluaa. Jos ihminen tulee tämmöisellä asenteella Jumalan eteen, niin Jeesuksen uhri ei ole hänelle arvokas. Hän ei itse halua uhrata omaa elämänsä. Hän ei itse halua suostu kuolemaan. Ja sen takia jonkun toisen pitää sanoa ei. Jos et sä suostu kuolemaan, niin Jeesuksen veri ei riitä sinun kohdallasi. Jeesuksen veri ei puhdista sinua tällä hetkellä. Jos sulla on semmoinen asenne, minä haluan kuolla itselleni, minulla on synnin tunto, mä en halua enää jatkaa tällä tavalla, mä pyrin tästä eteenpäin turvaamaan Jeesuksen veren. Silloin Jeesuksen veri puhdistaa saman tien. Armo tulee siihen katumukseen saman tien. Aamen. Tämmöinen jumalakuva mulla on. Sama herra. Ja sen takia tämä on äärettömän tärkeä kiinnittää sydämensä Jeesukseen. Nyt mä tuon yhden henkilön, joka oli kiinnittänyt sydämensä todellakin lain tutkimiseen, ja se oli pappi Esra. Hän oli sellainen henkilö, joka oli kiinnittänyt sydämensä Herran lain tutkimiseen, seuratakseen sitä ja opettaakseen Israelissa lakia ja oikeutta. Tarkoittaa, että Esra eli vain ja ainoastaan Jumalan sanalle. Hän tutki sitä päivittäin. Ja joku voi ajatella, että eihän nyt hyvällä aika tämä oli pappi Esran homma, mutta eihän meitä kaikkia kutsuttu samalla lailla. Jumala kerran sanoi mulle näin. Ja mä oon sanonut jo aikaisemminkin. Mieti sitä, kuinka käytät vapaa-aikasi. Hän ymmärtää kyllä sen, että meillä on kaikilla omat hommat, jotka on pakko tehdä. No ihan pakko tehdä. Mutta se, että kuinka me käytetään vapaa-aika, siitä on kysymys. Kuningas Artaxerxesta lähetti pappi Esran viemään kalliita aarteita Jerusalemin temppeliin, joka Serubabel oli rakentanut. Ja tämä Esra oli kiinnittänyt sydämensä Herran lain tutkimiseen. Hän oli luotettava henkilö. Kuningas lähetti hänet. Ja tässä on muutamia seikkoja, joihin mä haluaisin teidän kiinnittävän huomionne. Ja ne on tämä. Esralta onnistui kaikki, mitä hän teki, koska hänen päällänsä lepäsi Jumalan hyvä käsi. Se sanotaan yhä uudelleen ja uudelleen tässä Esran kirjassa. Ja esimerkiksi täällä, tämä Esra lähti Baabelista 7:6. Hän oli kirjan oppinut, perehtynyt Mooseksen lakiin, jonka Herra Israelin Jumala oli antanut, ja kuningas antoi hänelle kaikki, mitä hän halusi, koska Esran päällä oli Herran hänen Jumalansa käsi. Jeesus antaa sinulle kaiken, mitä sinä haluat, jos hänen kätensä lepää sinun päälläsi ja ohjaa sinun ajatuksiasi. Amen. Jos me anomme jotain hänen tahtonsa mukaan, niin hän kuulee meitä. Vai mitä? Eli tästä on kysymys. Esra lähtee viemään aarteita Jerusalemin temppeliin. Ja kun kuningas oli antanut hänelle tämän käskyn, niin täällä sanotaan näin. Minä rohkaisin mieleni, koska Herran minun Jumalani käsi oli minun päälläni, ja minä kokosin Israelista päämiehiä lähtemään kanssani. Jos Jumalan henki lepää sinun yllä, jos sinä olet kiinnittänyt sydämesi Herran etsimiseen, jos sinun Jumalan palveluksesi on päivittäistä, säännöllistä, niin sinun päälläsi lepää Jumalan hyvä käsi. Ja jos Jumalan hyvä käsi lepää sinun päälläsi, niin sä voit uskon kautta tehdä asioita, mitä muut ei voi. Näin on. Ajattelepa. Sä voit uskon kautta tehdä sellaisia asioita, mitä muut ei voi. Minä rohkaisin mieleni, koska Herran minun Jumalani käsi oli minun päälläni. Hän auttoi minua, hän poisti minun pelkoni. Ja tämä on mahdollista. Ja mikä oli Esran pelko? Esran pelko oli se, että hänet pistetään viemään mittaamattoman kalliita kulta-aarteita semmoisen matkan ja sellaisen tien kautta, joka on täynnä rosvoja. Ei siihen aikaan ollut siellä poliisipartioita matkalla. Hänen piti vaan turvata Israelin Jumala. Ja vielä
Hän sanoo näin. Minä kuulutin siellä Ahavajoella paaston, että me nöyrtyisimme Jumalamme edessä ja anoisimme häneltä suotuisaa matkaa itsellemme, vaimoillemme, lapsillemme ja kaikille omaisuudellemme. Sillä minua hävetti pyytää kuninkaalta sotaväkeä ja ratsumiehiä auttamaan meitä vihollisia vastaan matkalla, koska me olimme sanoneet kuninkaalle, meidän Jumalamme käsi on kaikkien päällä, jotka etsivät häntä heidän parhaakseen. Mutta hänen voimansa ja vihansa on kaikkia vastaan, jotka hylkäävät hänet. Ja tämä on edelleen tänä päivänä yhtä totta. Uskotko tämän? Aamen. Jos sinä kiinnität sydämesi hänen etsimiseen, hänen siunauksensa on sinun ylläsi. Sä voit olettaa ja odottaa, että Jumala siunaa sinua, vaikka se siunaus tulisi välillä mustaan kaapuun puettuna, mutta se tulee kumminkin. Joo. Ja me paastosimme ja anoimme tätä Jumalalta ja hän kuuli meidän rukouksemme. Ja sitten hän jatkaa vielä, kun hän pääsee perille Jerusalemiin, että meidän Jumalamme käsi oli meidän päällämme ja hän pelasti meidät vihollisten käsistä ja väijytyksistä tiellä. Eli näin myöskin on meidän kohdallamme, kun me teidän kanssa ollaan täällä Turusta lähty Hämeenlinnaan. Laskettiin kerran 11 peuraa tien vierellä. Pitkin matkaa. Mikä taas on niistä otuksista olisi voinut tulla meidän eteen? Ja se me tarvitaan ystävät, kun sä ajat tuolla noin, pimeällä tiellä, koska taas on voi tulla narkkari vastaan huumeissa. Koska tahansa voi tulla joku tyyppi vastaan, joka päättää, että ajanpa tuota päin tuossa nyt saman tien. Huumehourus. Eli me ollaan niin riippuvaisia Jumalan armosta joka päivä. Kun sä lähdet liikkeelle tuonne Turun kadulle, aina voi tulla joku hullu vastaan. Me ollaan koko ajan riippuvaisia Jumalan armosta. Mutta kun Jumalan hyvä käsi lepää meidän yllämme, me ollaan turvassa. Vielä muutamia seikkoja tässä. Jos sinä kiinnität sydämesi Jeesukseen, sinun sydämesi on puhdas. Aamen. Eli kysymys on nimenomaan siitä. Paavali sanoi aikoinaan, että minä ahkeroin, että minulla olisi loukkaamaton omatunto Jumalan ja ihmisten edessä. Niin. Loukkaamaton omatunto silloin, kun sinä kiinnität sydämesi Jeesuksen etsimiseen. Sulla on säännöllinen Jumalan palvelus. Sä pyrit joka päivä etsimään Herraa. Niin silloin sinun uusi sisäinen ihmisesi toimii. Ja sä tiedät, mä olen puhdas. Mä kelpaan. Koko aika mä kelpaan hänelle. Tämä on todella mahtavaa, kun tietää, että kelpaa Jumalalle. Aina me emme kelpaa toisille ihmisille. Mutta me tiedämme, että me kelpaamme Jumalalle, se riittää. Silloin sulla on sisäinen turva ja tuki, ja se on mahtavaa. Kun sulla on voimakas sisäisen hyväksynnän tietoisuus. Niin. Mitä sitä seuraa? Sulla on viha syntiä kohtaan, ja sä rakastat puhtautta. Amen. Ja tää on voimakkaasti uskovaa suojeleva tekijä, että mä vihaan syntiä ja rakastan puhtautta. Tämmöinen uskova automaattisesti ohjautuu oikealle tielle. Näin on. Ja jossakin on sanottu tällä tavalla, että kaikessa mitä teet, mieti loppuasi. Onko se Siirakin kirjassa tai jossakin? Kaikessa mitä teet, mieti loppuasi. Kaikessa mitä teet, harkitse mitä siitä seuraa. Mun mielestä on todella, todella hyvä ohje. Se auttaa meitä miettimään tarkkaan, mitä me tehdään. Jeesukseen kiinnitetty sydän on tasapainoinen. Nyt Hiskia, kun tämä piiritys oli hänen kohdallaan ollut ohitse, Hiskia joutui elämässään samankaltaiseen tilanteeseen kuin Joosafat. Kun Hiskia oli kiinnittänyt sydämensä Jumalaan, hän oli viettänyt tämän pääsiäisen, niin sen jälkeen hyökkää kuningas. Vieraan vallan kuningas hänen kimppuunsa ja tulee Jerusalemin piiritys ja hänen elämänsä kaikkein vaikein tilanne. Hiskia oli varautunut tähän, koska hän oli kiinnittänyt sydämensä Jumalan tuntemiseen. Mutta oli yksi asia, mihin Hiskia ei ollut varautunut. Hän ei ollut valmis kuolemaan, kun Jumala sanoi, että nyt on sun aikas lähteä. Hiskia taisteli vastaan. Ootko huomannut, on semmoisia uskoviakin, jotka sairastuu, eikä ne ole ollenkaan valmiita lähtemään kotiin.
Ikään kuin Jeesus veisi meitä johonkin huonompaa. Kuka uskoo, että Uusi Jerusalem on parempi paikka kuin Turku? Amen, halleluja! Se on vielä parempi paikka kuin Hämeenlinna. Se on kyllä mahdollista. Ajatelkaa! Monet uskovat, että kun ne sairastuu, niin hirveä taistelu, en mä halua kuolla. Niin, mutta se oli Jumalan tahto Hiskian kohdalla. Hiskia taisteli vastaan ja sai 15 vuotta lisää. Minkä takia Jumala antoi Hiskialle 15 vuotta lisää? Hän sanoo sen tässä. Hän puhuu sen Jesajan kirjassa. Mitä nyt sanonkaan? Hän lupasi minulle ja täytti myös. Minä vaellan hiljaisesti kaikki elämäni vuodet sieluni murheen tähden. Herra, tämänkaltaiset ovat elämäksi ja niissä on koko minun henkeni elämä. Eli tässä on erittäin tärkeä opetus. Hiskia ei ollut valmis kuolemaan. Miksi? Sen tähden, koska hän oli elänyt sellaista elämää, missä hän ei ollut vielä kuitenkaan, vaikka Raamattu sanoi, että oli niin koko sydämestään antautunut, niin hän ei ollut kuitenkaan vielä valmis kohtaamaan elävää Jumalaa. Nyt hän oppii tässä yhden asian. Nyt mä vaellan hiljaisesti. Nyt mä vaellan hiljaa. Sopiiko se tähän aikakauteen? Tämä aikakausi ei millään lailla kehota meitä hiljaisuuteen. Etitään vaan nopeampia nettiyhteyksiä koko aika. 3 mega ei riitä. Eli nyt tarvitaan uusia tehokkaampia yhteyksiä ja järjestelmän puhelimessa. Ajattele, onko mahdollista elämää, niin, missä ei ole ihmissuhteiden välisiä ristiriitoja? Voitko kuvitella elämää, missä ei ole ristiriitoja ihmisten välillä? Hiukan hankala. Se on mahdollista, jos sinä et antaudu tappelemaan, sinä et loukkaannu. Niin. Jos sinun sisäinen tukesi ja turvasi on riittävän hyvä, niin sinun ei tarvitse loukkaantua joka ihmiselle, joka mulkaisee sua vähän vihalta. Sitä on. Meillä on niin huono itsetunto, koska me katselemme itseämme, että vähän kun joku jotakin pikkusenkin katsoo, me luetaan ihmisiä väärin ja me loukkaannutaan heti. Tämä johtuu siitä, että me emme elä, me emme vaella hiljaisesti. Meillä on liikaa sisäisiä ristiriitoja. Jumala haluaa vapauttaa meidät tällaisesta niin, että eläkää rauhassa kaikkien kanssa, mikäli teistä riittää. Ja sen takia minä uskon näin, rauhallinen elämä, rauhallinen uni. Kyllä. Ihan varmasti. Jos meidän elämämme on täynnä, meidän koko elämämme on täynnä erilaisia alttareita, me vietetään aikaa koko aika, me mennään joka paikkaan, kiirehditään, mä olen tässä, mutta mun mieleni on jo seuraavassa paikassa. Kuinka se mieli muka rauhoittuu sitten, kun pitäisi mennä nukkumaan? Se ei rauhoitu. Unettomuus johtuu hyvin paljon siitä tänä aikana, että ihmiset on niin rikkinäisiä ja ihmiset on liian kiireisiä. Hiljainen ja rauhallinen elämä. Minä vaellan hiljaisesti kaikki elämäni vuodet. Hiljainen vaellus. Mä just luin jossakin lehdessä, sanottiin näin, että vankilassa olevat ihmiset, ja niin siellä, oliko se niin, että yli 90% näistä vankilassa olevista niin hyväksyy kristillisyyden ja pitää kristillisyyttä hyvänä ja uskoa hyvänä asiana. Miksi se on näin? Koska kun ihminen joutuu vankilaan, niin hänet pysäytetään. Hän on siellä yksin itsensä kanssa suurimman osan ajasta. Ja se on hyvä asia. Paavalikin oli vankilassa. Hän kirjoitti kirjeitäkin vankilassa. Siellä pystyy olemaan hiljaa. Se kiire on tappavaa. Kiire tappaa meidän hengellisen elämämme. Koko aika pitää olla jossakin menossa tekemässä. Ja tää on se ongelma. Minä vaellan hiljaisesti kaikki elämäni vuodet. Siellä oli sitten koko kiire. Jeesukseen kiinnitetty sydän on nöyrä. Eli silloin kun minä olen kiinnittänyt sydämeni Jeesukseen, niin silloin minun nöyryyteni ja Kristuksen nöyryys minussa tulee esiin. Se on Kristuksen nöyryyttä.
Ja Matteuksesta Jeesus sanoo näin, että tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevästä raskaudet, niin minä annan teille levon. Huomaatko, hän ei halua antaa meille niin kuin maailma antaa. Maailma antaa murheita, ongelmia, kiirettä, jatkuvasti stressiä. Jeesus antaa levon, ottakaa minun ikeni päälle, niin oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä. Hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Mikä saa aikaan sen, että me murehditaan koko aikaa? Mikä saa aikaan sen, että meillä on jatkuvasti ongelmia? Ei ainakaan nöyryys. Eikö se ole enemmänkin ylpeys? Saarnaajassakin Salomo kirjoitti siitä, että ihmiset touhuu hirveästi, jotta he pyrkisivät osoittamaan sen, että he ovat pätevämpiä ja parempia kuin joku muu. Motiivina on yleensä se, että minun pitää päteä. Huono itsetunto johtaa siihen, että mun pitää esittää päteä koko aika. Hyvä itsetunto on semmoinen, että se voi, niin kuin mä viimeksi sanoin muistaakseni täällä, mä voin hävitä vaikka Afrikan tähti pelin. Eikö se harmita mua yhtään? Eikö näin? Se on kyllä kova juttu. Se pelät. Ei me nyt olla teidän kanssa, että olette Afrikan tähtiä pitkään. Kotona, sit kokeillaan. Eli tämä on just se, että Jeesus osoittaa meille tässä, kuinka me löydetään lepo sielullemme. Eikö se ole jotain, Jumala osoittaa meille niin kuin näitä, ajatella, Jumala antaa sinulle ohjeita, Jumala, joka on luonut sinun sielusi. Hän, joka tietää, miten sinä löydät tasapaino elämääsi. Ottakaa oppia minusta, mä oon hiljainen ja nöyrä. Sun ei tarvi olla paras, sun ei tarvi olla kaikessa ykkönen. Jumala haluaa julistajatakin ottaa pois menestymisen pakon. Tietäkö, mikä johtaa uskovilla harhaoppeihin ja julistajan kohdalla harhaoppeihin? Menestymisen pakko. On pakko menestyä, on pakko mennä jonkun käsien alle, joka näennäisesti menestyy, ja hän sitten siirtää sen minun ylleni, kun minä menen hakemaan ihmiseltä jotakin. Ja sitä voi siirtää minun ylleni ties minkä hengen. Jos mä vietän aikaa Herran kanssa, mä saan silloin sen täydellisen siunauksen. Ei mun tarvi menestyä. Mä teen vaan sen, mikä Jumala antaa mulle tehtäväksi, ja se riittää. Mä julistan sen, mikä Jumala antaa mulle julistettavaksi, ottakaa tai jättäkää. Eli silloin mä oon vapaa ja levossa. Halleluja. Eli Jumala haluaa antaa sulle lapsen kaltaisen riippuvuuden hänestä. Ihan niin kuin tässä tää varje. Aivan samalla lailla. Eli täysin riippuvainen vanhemmistaan. Ei minkään näköisiä kykyjä elää omaa elämässä, niin kuin kaikilla pienellä lapsilla on. Vanhemmat pitää hänestä huolta. Eli tämä on justiin se, meidän tulisi olla ihan samanlainen. Ootko samaa mieltä? Okei. Miten se käy? Omien heikkouksien esiin tuominen, se on vaikeaa tänä aikana, todella vaikeaa, koska me eletään semmoista ajankautta, joka hyväksyy vain tehokkuuden. On vaikea mennä sanoa, että hei, en mä osaa, en mä kykene, mä en ymmärrä. Se on todella, todella vaikeaa. Ajatelkaa myöskin tunteiden aitous ja avoimuus. Joineksen evankeliumissa Jeesus, kun oli siellä, meni Lasaruksen haudalle, hän itki. Mies itki. Eikö se ole jotain hirvittävän hävettävää? Mies itkee. Mehän opetetaan sillä tavalla, että ei mies voi itkeä. No, se johtaa sitten siihen, että mies patoo tunteensa ja sitten ne tulee esiin, kun on juotu pullollisen Koskisen korvatippoja. Tai siis tarvitaan Kosken korvaa. Eli tämä on just se. Eli kun Jumala antaa ja kun me etsimme häntä, nöyryys tulee esiin, niin se johtaa siihen, että minä etsin Kristuksen kunniaa enkä omaa kunniaani. Ja jos sä etsit Kristuksen kunniaa, sä löydät levon. Sinun ei tarvitse etsiä omaa kunniaa, ei tarvitse päteä, ei tarvitse yrittää olla muita parempi, ei tarvitse jatkuvasti yrittää olla pätemässä joka paikassa. Jeesukseen kiinnitetty sydän on päättäväinen. Ja Jeesus antoi vertauksenkin tästä Luukas 18.1 siitä leskivaimosta, joka meni tuomarin eteen uudelleen ja uudelleen. Ja sanoi, auta minut oikeuteeni riitapuoltani vastaan. Ja tuomari sanoi, että ei käy. Ja Jeesus antoi esimerkki, että hei, älkää antako periksi.
Jos sinä etsit Herraa, kiinnität sydämesi häneen, sinun uusi ihmisesi astuu esiin ja Jumala täyttää tätä sisäistä ihmistä koko ajan voimallaan. Sinä et pala loppuun. Jos uskova palaa loppuun, niin hän katsoo jotakin muuta kuin Jeesusta. Näin on. Uskotko tämä? Kyllä. Minä uskon näin. Nimittäin kun me katsomme Jeesukseen, niin hän antaa meille sopivasti tehtäviä. Hän ei anna liikaa meille tehtäviä. Silloin jos me palaamme loppuun, me teemme omia hommiamme. Säännöllinen Jumalan palvelus. Daniel etsi Herraa kolmasti päivässä. Tänä päivänä nämä Danielit olisivat lainalaisia, lain alla. Ja sanotaan, että on lakihenkisyyttä, kun menee säännöllisesti Herran eteen. Ei ole, se on kurinalaisuutta. Se on itse kurin hengellisen hedelmän kasvattamista. Hengellinen hedelmä on itsensä hillitseminen, elämänhallinta. Ja Jumala haluaa, että me kasvatamme tätä hengellistä hedelmää, että meille tulee itse kuria, jotta me päätämme etsiä Herraa. Ajattele, sinussa on uusi sisäinen ihminen, joka on äärimmäisen päättäväinen, jonka päättäväisyys on yhtä lujaa kuin Jeesuksen. Miksi me horjumme? Siksi, koska me emme ole kiinnittäneet sydäntämme Jeesuksen etsimiseen. Meidän liallinen ihmisemme astuu esiin ja se on horjuva päätöksissään. Tästä on kysymys. Ja sen tähden Jumala haluaa antaa meille kirkkaan näyn elämästämme, mikä on meidän elämän tehtävämme. Ja se tuo sun elämälle tarkoituksen, kun sä tiedät, mitä varten sinä olet syntynyt. Ja sä alat pyrkimään tähän tavoitteeseen, etkä anna periksi, niin sun elämässä on tarkoitus ja Jumala antaa sulle siihen voimaa. Aina kun me pyrimme tekemään asioita, jotka on Jumalan tahdon mukaisia, Jumala vahvistaa niitä Pyhän Henkensä voimalla. Aina kun sä pyrit tekemään asioita, jotka on Jumalan sanan vastaisia ja sä ikään kuin etäännyt sitä näystä ja elämäsi tarkoituksesta, Jumala ei anna siihen voimaa. Se on keppi ja porkkana menetelmällä Jumala toimii. Tykkäätkö porkkanoista? Joo. Ihan tosi joo. Monilla on jakautunut sydän, monta rautaa tulessa koko aikaa ja sen takia päättäväisyys horjuu. Joo. Ei tiedä mitä pitäisi tehdä. Monet tulee kysymään rukoukset, kun me ei tiedä mitä mun pitäisi tehdä. Se johtuu juuri siitä, että ei ole vielä kiinnittänyt sydäntä Jeesukseen. Kiinnitä ystävää sydämesi Jeesuksen etsimiseen. Amen. Parin jää ja mä lopetan siihen. Jeesukseen kiinnitetty sydän on palava sydän. Sinulla on palava sydän. Amen. Se palaa. Meidän Raamattumme sanoo, että meidän Jumalamme on kuluttava tuli. Muistatko tämä? Jos sinun uusi ihmisesi on yhtä tämän kuluttavan tulen kanssa, niin eikö sinunkin sydämesi ole silloin palava? Onko se palava? On. Jos me emme palaa, jos meiltä puuttuu into ja aktiivisuus, se johtuu siitä, että me emme ole kiinnittäneet sydäntämme tähän palavaan Jumalaan. Vaan me olemme kiinnittäneet sydämemme, meidän intohimomme on jotakin muuta. Tästä on kysymys. Monet uskovat on menettänyt elämän halunsa, elämän ilonsa. Se johtuu siitä, että ei ole siellä elämän lähteellä. Jeesus sanoo, että hän antaa meille elämää yltäkylläisesti. Kuka uskoo, että Jeesus on masentunut? Jeesus ei ole masentunut. Hän on elämän lähde. Hän on ilon lähde. Raamattu sanoo, että hän on autuas, ylionnellinen Jumala. Tämä ylionnellinen Jumala asuu sinun sydämessäsi. Me emme ole kiinnittäneet huomiotamme, sydäntämme tähän ylionnelliseen Jumalaan. Me katsomme jotain muuta. Ja tästä johtuu, että me menetämme, vihollinen tulee ja varastaa meiltä elämän halun. Meillä on huomio jossakin muualla. Tästä on kysymys. Lukassa luvussa 24 nämä kaksi Emmauksen tien kulkijaa. Täällä kerrotaan, että Jeesus itse lähestyi heitä ja kulki heidän kanssaan. Jeesus kulki heidän vierellään. Eivät tunteneet Jeesusta. Ajattelin, onko mahdollista, että eräänä päivänä joku tuntematon henkilö tulee sinun vierellesi, kävelee sun kanssasi pätkän matkaa. Joo. Ja se voi olla Jeesus tai Jumalan enkeli. Ihan ja sä et tunnista häntä, jos ei sun sydämessä palaa.
tämä Raamattu kertoo meille näin, että heidän silmänsä olivat pimitetyt niin, etteivät he tunteneet häntä. Ja nyt tämä Jeesus alkaa opettamaan heille ja sanoo heille näin, että oitte ymmärtämättömät ja hitaat sydämeltä uskomaan kaikkea sitä, minkä profeetat ovat puhuneet. Miksi heidän sydämensä oli hidas? Siksi, koska se ei ollut palava. Miksi heidän sydämensä ei ollut palava? Koska he katsoivat murhetta, surua, olivat nähneet Jeesuksen vain kuolevan, mutta he eivät olleet nähneet Jeesuksen nousseen ylös. Halleluja. Kuinka moni tänä päivänä uskovista katsoo kuollutta Jeesusta? Jeesus on kuollut, minä olen kuollut, Jeesus on kuollut, mä olen masentunut, Jeesuskin oli masentunut ristillä, Jeesus oli täynnä tuskaa ristillä, mun elämäni on masennusta pimeyttä, miksi? Me tulee katsoa ylös noussutta Jeesusta. Jeesus on noussut ylös, hän on täynnä elämää, elinvoimaa, halleluja. Yksi. Amen. Toinen. Amen. Siis ei voi paremmin sanoa. Ja viimeinen ajatus tää. Eli Jeesuksen kiinnitetty sydän on myöskin rakastava sydän. Ja laulujen laulussa siellä morsiamen ystävät kysyvät morsiamelta, millä tavoin sinun rakkaasi on muita paremmin? Sinä naisista kaunein. Millä tavoin sinun rakkaasi eroaa muista, kun noin meitä vannot? Samalla tavalla, näin evankelioidaan. Kun me tuonne evankelioimaan, niin kuin mäkin olin tuolla katotyössä monta vuotta, niin ihmiset kysyy sitten Jeesuksesta, millä tavoin hän on parempi? Mitä minä hyödyn siitä, että minä antaisin elämäni Jeesukselle? Ja mitä me kerromme Jeesuksesta? Jos meidän sydämemme on palava sydän, niin meidän elämämme, meidän ajatuksemme, meidän eleemme, meidän ilmemme, meidän käytöksemme, meidän vaelluksemme todistaa, että Jeesus elää. Amen. Ja sen takia, kun sinä kiinnität sydämesi Jeesukseen, niin sinä tunnistat silloin ja tunnet oman asemasi Kristuksessa. Sä lähdet koko aika liikkeelle siitä, mä kelpaan, mä oon hyväksytty. Mun ei tarvi suorittaa, mun ei tarvi millään lailla päteä eikä todistaa Jumalalle sitä, että mä kelpaan. Näetkö itsesi tällaisena? Jos sinä kiinnität sydämesi Jeesukseen, niin sä voit koko aika olla ihan levossa. Levossa oleva uskova kuulee Jumalan äänen. Ja levossa oleva uskova, kun kuulee Jumalan äänen ja Jumala sanoo hänelle, mene tuonne, tee tämä, niin luuletteko, että tämmöinen ihminen sanoo, enkä mene. Hän sanoo, että kyllä Herra, mielelläni, ja hän menee. Just silloin me lähdetään levosta käsin liikkeelle. Nyt kun me ollaan, meidän sydämemme on kiinnittynyt tähän maailmaan, me emme kuule Jumalan ääntä, me lähdetään puostelemaan, tekemään omia juttujamme, me väsymme, me turaudumme, eikä uskoelämästä taida tulla yhtään mitään. Kaikki johtuu siitä, että me emme ole kiinnittäneet sydäntämme Jeesukseen. Näin on. Ja mä lopetin siihen.